Hei, mitäs vittua sä täällä teet? Miks ovi ei ollut kiinni? Mika! Missä on kellarin oven avaimet, Mika? Taas! No, Mika on vähän hidas ja aina oikein erota asioita toisistaan. Kerrankin se söi hammasharjan, vessaharjan, tiskiharjan. Ja vielä päälle kaikki pesunesteet siinä. Hei, keskittykää! Mä oon talkkari! Mutta et B-rapun talkkari, ethän. Niinpä. Koska täältä on todella vaikea päästä pois, mutta vielä vaikeampi täältä on... Täällä on todella vaikea päästä, mutta vielä vaikeampi täältä on päästä pois. Itse asiassa kukaan ei ole koskaan lähtenyt täältä minnekään. Niin paitsi Kale. Veke. Mutta sä et poistu täältä koskaan. Päästäkää pois! Mä haluan pois! Mä teen ihan mitä vaan! Ai mitä vaan? Ihan mitä vaan! Esko! Mä nyt ajattelin, että sulle tämmöisen mankelin korjaus on ihan perusjuttu. Oon mä nyt yrittänyt tätä itekin, mutta en mä näistä mitään tiedä. En mä edes tiedä, mikä mankeli on, tai mitä mankelointi tarkoittaa. Ainut mitä mä tiedän, että nämä kaavut kerää pölyä. Mustia kun ovat. Miten menee Simo? Sä taidat tietää, miksi sä oot täällä. Sä kuulet sen myöskin. Etkä kuulekin. Simo! Kuulet sä? Kumpaan sä nyökkäsit? Tuohon mankelijuttuun vai tähän mitä mä nyt sanon? Sano kyllä, jos sä kuulet mut nyt. Entä nyt? Simo! Tän sä tiedät. Mikä on mun lempijäätelö? Muu, maa, mustikka, oomaa maa. Muu, maa, mustikka, oomaa maa. Mansikka. Tilanne selvä. Mä oon niinku se. Mäkin olin talkkari, kun mä tulin tänne B-rapun kellariin. Ja siksi mä oon varmaan vähän niinku tän kultin talkkari nyt. Mut en mä tiedä mitään mistään pihojen harjauksesta tai roskisten tyhjentelystä. Toi mankelikin on kyllä yksi helvetin kuolemanloukku. Kukaan on loukannut itteensä. Ai. Vielä pahempaa. Kuollut. Mitä sä haluat? Et sä jo aukaista sitä. Niin. Mä olin sanomassa, että en mä oo mikään oikea talkkari. Mä oon poliisi. Mut lähetettiin tänne vuosia sitten tutkimaan tätä kulttia. Mä olin ison jutun jäljellä. Mut sit tapahtui jotain.
parempi, että mä en sanonut tätä ääneen. Mun pomo on ainoa ihminen koko poliisivoimissa, joka tietää mun todellisen henkilöllisyyden. Mutta nyt se on kadonnut. Enkä edes mä saa siihen mitään yhteyttä. En edes hohtamalla. Jos sä pääset ulos täältä, niin mä haluan, että sä viet pomolle viestin, että Esko on yhä täällä. Mun pomon nimi on Harja Arnia. Varmasti nimi, joka ei sano sulle yhtään mitään. Sillä kyseessä on naamioitumisen, piilottelu ja täydellisten harhautusten mestari. Auta mua, Simo. Kuulet sä mua? Kiitos, Simo. Sä oot mun vapahtaja. Simo. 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 Kuulet sä? Mä olin sanomassa, että mun pomon nimi on... Miksi et muuten sanonut mitään, kun sä et kuullut mun hohtamista? Aika törkeetä tommonen. Hohtamista? Niin. Tää maailma on täynnä mysteereitä. Niin kuin se, että mä pystyn hohtamaan. Tai se, että mä vanhene ollenkaan. Ja tässä maailmassa tieto on valtaa. Mä tiedän, kuka sä oot. Siis oikeesti oot. Sulla on tapana työntää sun nenä asioihin, jotka ei sulle kuulu. Eikö ookin? Mitä jos mä sanoisin sulle, että tää kaikki ei olekaan sattumaa?